Arvoisat tyhmät katsojat, haluan esitellä teille Christian Kurjen. Oi, esittele vähän sun ihanaa hauveria. Näytä vähän devaa. Aion tulla sun kulmaan domissa. Koska tämä on uusi champ-mestari. Susta tulee vielä ihan ykköspainija ja varmaan päävalmentajakin. Ja hei, mitä meitä voi voittaa kukaan, kun meillä on samanveriset paijatkin. Pinkki on päivän väri. Lähdetäänkö jo railemaan?